Minä olen vähän totutellut tuohon mun uuteen snooker-keppiin ja pelaillut snookeria tässä pool-pöydällä. Muutamia sarjoja, en kovin paljoa vielä. Mutta mä oon pelannut sitä 6 punaisella pallolla. Normaalisti snookeria pelataan 15 punaisella pallolla. Mutta pelataan sitä 6:llakin kyllä. Siitä on ihan maailmanmestaruuskisatkin. Ei tosin läheskään niin arvostetut kuin 15 pallon. 15 punaisen pallon maailmanmestaruuskisat. Mutta tähän poolpöydälle tuo 6 punaista on ihan hyvä. Mahtuu paremmin pelaajille, kun ei ole niin ahdasta sitten palloja joka puolella. Snookerin säännöistä pikaisesti sen verran, että siinähän täytyy pussittaa aina ensin punainen ja sitten jonkin muun värinen, eli niin sanottu väripallo. Ja tämä väripallo nousee takaisin pöydälle, kunnes sitten kaikki punaiset on pussitettu. Niin sitten pussitetaan vielä yksi väripallo, joka taas nousee takaisin. Ja sitten lopuksi ne väripallot pussitetaan pistejärjestyksessä. Katsotaanpa tässä nyt yksi sarja, miten tämä homma onnistui vai onnistuuko ollenkaan. Aloituslyönnissä tietysti on aika mahdoton pussittaa mitään ja tuli aika ohut osuma vielä tuohon, niin valkoinen tuli tuonne keskelle pöytään. Tässä nyt menee pari lyöntiä tällä tavalla, että vähän punaisia levitellen, kun ei oikein mitään paikkaa tullut. Mutta katsotaanpas eteenpäin. Siinä meni ensimmäinen punainen ja nyt pitäisi sitten lyödä jotain väripalloa. Mustasta saa eniten pisteitä, 7. Se olisi tuonne keskelle auki, mutta on kyllä järjettömän vaikea. Mutta yllättäen se menee sinne ja sehän nousee nyt sitten takaisin pöydälle, niin kuin väripallot nousee tässä vaiheessa. Mulla ei tuossa pöydässä ole varsinaisesti noiden pallojen merkkejä tai siis paikkoja, että mihin ne laitetaan. Ne on noin niin kuin suurin piirtein siellä päin, missä niiden täytyy olla. Seuraavana on punainen. Pikkupakilla mustalle. Valkoinen meni vaan tuonne vallin viereen, niin ei hirveän hyvä lyönti kyllä ollut. Ja taas musta. Punainen keskellä ja siitä peruuttelin taas mustalle. Mustalle kannattaa pelata jos pystyy, koska mustasta saa niiden pisteitä ja snookerissa ratkaisevat pisteet. Tietysti kannattaa miettiä myös, onko se aina järkevää pelata mustalle. Joku toinen pallo voi olla joskus parempi. Jäin mustalle aika suoraksi tuossa edellisessä lyönnissä. Pikkupakilla vaan punaiselle sitten tuosta ja punaista kulmaan seuraavaksi. Oikealla snookerpöydällä tällaisen punaisen pussittaminen kulmaan olisi todella vaikeaa, mutta tässä pool-pöydällä se ei ihan niin vaikea ole, tai ei läheskään niin vaikeaa. En kuitenkaan rohjennut yrittää pelata mustalle enää, vaan varman päälle tuonne keltaiselle. Siitä saa 2 pistettä.
peruuttelu viimeisille punaisille onnistuu erittäin hyvin. Siihen jäi pikkasen sellainen huono leikkuu, kun ajattelin, että mustalle tuosta pelaa. Niin sitten kun aloin sitä lyödä, niin yritin ehkä liikaa niin sanotusti vähän huijata pussia ja muutenkin se oli vähän huono lyönti, niin tässä sitten tulee valitettava ohilyönti. Sarjaan tuli siis 33 pistettä ja tässä tietysti vaihtuisi sitten lyöntivuoro. Seuraava pelaaja tulisi vuoroon. Hän pussitti punaisen, niin siitä tulisi yksi piste. Ja niin edelleen. Sitten musta seuraavana punaisen jälkeen. Viimeisen punaisen jälkeen vielä pussitetaan väripallo. Mikä tahansa. Ja se nousee takaisin pöydälle, eli musta. Ja sitten täytyy pussittaa väripallot järjestyksessä pienimmästä isoimpaan, eli keltainen, joka on 2 pistettä, vihreä 3 pistettä, ruskea 4 pistettä, sininen 5 pistettä, pinkki on 6 pistettä ja musta lopuksi 7 pistettä. Siinä vaiheessa sitten katsotaan, että kummalla pelaajalla on enemmän pisteitä. Joskus sarja tietysti, tai freimi, erä ratkeaa jo paljon ennen, kuin kaikki pallot on pussissa, kun toinen pelaaja ei oikein enää millään voi saada toista kiinni. Ruskean jälkeen on vuorossa sininen. Päälleveto on kohtuullinen. Valkoinen olisi voinut tulla vähän pidemmälle, niin olisi voinut sitten ehkä pussittaa sekä sinisen että pinkin tuohon keskipussiin. Nyt leikkuuta on vähän turhan paljon, joten täytyy keksiä jotain muuta. Mutta seuraavaksi kuitenkin sininen keskelle. Ja sitten pinkki lähtee kulmapussiin. Pinkki menee kulmaan, mutta päälleveto menee kyllä ihan täysin harakoille. Kokeilen sitten pussittaa tuon mustan tuonne toiseen kulmaan, mutta se nyt ei mene kyllä sinne päinkään. Liian hankala lyönti oli tämä meikäläiselle. Mutta tässä olisi sellainen tavoite vielä, että joskus pussittelisi nuo kaikki pallot ilman ohilyöntejä. Tämä musta menee reippaasti ohi, huono lyönti. Mutta tosiaan ilman ohilyöntiä nämä kaikki pallot, eli siitähän tulisi mitään. 6 punaista, 6 väriä, eli 12 palloa ja sitten vielä värit, 6 väriä. 18 lyöntiä, niin että ei tulisi ohilyöntejä. Pitää harjoitella vielä.